Termos ja tervetuloa tekniikkaluolaan. Tänään tutustutaan jopa käänteen tekevään älytelevisioon. Kyseessä on Samsungin Zero, ja tämä video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Samsungin kanssa. Tervetuloa mukaan videolle. Tervetuloa tänne meidän teinien huoneeseen, mihinkä toi Zero on kotiutunut ihan mukavasti. Ylipäätään tuommoisen videosisällön kuluttaminen, se on muuttunut tässä vuosien mittaan. Että ennen vanhaan silloin, niin suurin osa sisällöstä oli just tuommoista vaakasuunnassa kuvattua ja toistettua tavaraa. Mutta nyt sitten älypuhelinten aikakaudella, niin se trendi on vähän muuttunut kuitenkin. Että pystyvideo on tullut jäädäkseen. Että ainakin älypuhelinformaatissa se on ihan näppärä. Mutta sitten kun sitä ruvetaan tuommoiselta TV-ruudulta toistaan, niin tuommoista isostakin ruudusta menee iso osa hukkaan. Joten Samsung on ajatellut tämän asian vähän eri tavalla. No miten tämä homma sitten toimii? No se toimii siten, että otetaan kaukosäädin käteen. Täällä on nappi, josta ton ruudun saa käännettyä. Tai sitten jos peilaat puhelimen näytöltä, niin TV tunnistaa sen sisällön, kuinka päin se siinä on, ja sitten osaa kääntää sen mukaan tuon kuvaruudun. Eli suurimman osan ajasta todennäköisesti TV toimii ihan normaalina TV:nä, ja sitten aina silloin, kun on tarvetta, niin sitten mennään tuohon pystyformaattiin. Vaikka tuo Zeron toimintamekaniikka onkin vähän monipuolisempi, mitä normaali TV:ssä, niin silti tuo paneeli, se on tuttua Samsungin QLED-teknologiaa. Elikkä toi on 43-tuumainen HDR QLED-paneeli. Ja siinä on kyllä äärettömän hyvä värien toisto ja dynamiikka. Ainakin omaan silmään se näyttää äärettömän hyvältä. Sitten jos noita TV:n liitäntöjä mietitään, niin takaa löytyy 3 HDMI-paikkaa, muutama USB-paikka ja sitten paikka esimerkiksi maksukortille. Niin maksukanavatkin onnistuu kyllä tällä ihan mukavasti. Ja itse asiassa tähän Samsung Zeron jalustaan on integroitu kaiuttimet. Elikkä äänentoistonkin puolesta tämä on yllättävän monipuolinen laite. Ja meillä yksi iso osa tämän käyttöä on kyllä ollut musiikin toisto. Elikkä siinäkin suhteessa kyllä homma rokkaa ihan mukavasti. Ja se muuten täytyy sanoa, että tämä Zeron jalusta on ihan äärettömän jämäkkä. Että sitä ei ainakaan tarvi huolehtia, että tämä omia aikojaan tästä keikahtaisi kumoon. Paljonhan asioista voi höpötellä, mutta mä ajattelen, että ihan käytännön esimerkillä näytän, että kuinka esimerkiksi ruudunjako toimii puhelimesta tuohon Zeroon. Näin, eli jos halutaan peilata älypuhelimen näyttö, mennään tänne pikavalikkoon, valitaan sieltä Smart View, ja sitten kun sinne ilmestyy Zero, aloitetaan lähetys. Ja tästä pikavalikosta pystyy muuttamaan esimerkiksi puhelimen kuvasuhteen, koska se saattaa TV:n ja puhelimen välillä olla eriävä, niin silloin saadaan TV:stä se suurin osa käyttöön. Eli jos mennään vaikka tästä galleriaan, nyt meillä on vaakavideo, käännetään se vaakaan, ja näin se lähtee toistumaan. Ja pystyy videon kohdalla, TV kääntyy automaattisesti. Ja näin esimerkiksi TikTok-sisällön toistaminen TV-ruudusta on suhteellisen yksinkertaista. Ja sitten kun halutaan tämmönen karvanaama pois isommalta ruudulta, niin sitten vaan täältä katkaistaan yhteys. Ja näin. Näin. Nyt olette saanut ainakin jonkinnäköisen käsityksen siitä, minkälainen on Samsung Zero. No miten se on meidän perheessä palvellut? Siitä on kulutettu hyvin paljon erilaista sisältöä, niin suoratoistopalveluista, on kuunneltu musiikkia, on pelattu pelikonsoleilla ja pystysisältöäkin on kulutettu ihan kiitettävässä määrin. Ja yhtä asiaa mä osaan kyllä arvostaa ihan yli kaiken. Kun sä sammutat TV:n, niin se menee tohon tilaan, koska meidän perheessä ainakin on vauhtia menojen melskettä ihan omiin tarpeisiin, niin toi on ehkä vähän vähemmän haavoittuvainen tila.
näin. Tässä oli tämä video. Jos tykkäsit, pistä yläpeukkua, pistä kanava tilaukseen. Ja ei muuta kuin nähdään ensi videon merkeissä. Kari kiittää. Ja kuittaa.